Hei taas rakkaat lapsukaiset. Saatoitte huomata, että mä latasin videon, jossa mä seurasin Amerikan vaaleja. Kyseessähän oli siis aika selvästi hyvin ironinen paskapostaus, ihan niin kuin kaikki mun muutkin videot. Syvästä ironiasta huolimatta, 32 ihmistä päätti peruuttaa tilauksen tuon videon lataamisen jälkeen, ja mä sain myös reilusti viestejä niin YouTube-kommenteissa kuin Snapchatissakin ihmisiltä, joilla oli kaikilla sama kysymys. Kannatanko minä Trumpia ja olenko rasisti? Mun mielestä on aika perseestä, että nykyään harva julkisuuden henkilö uskaltaa puhua politiikasta juuri sen takia, että on aina vaarana menettää osa katsojista, joka on kanssasi eri mieltä. Mun mielestä on aika tyhmää, että ketään edes silleen kiinnostaa jonkun muun mielipiteet politiikasta siihen pisteeseen, että ne ei voi vaan katsoa sen videoita, kun se vähän heitti läppää hullukko rumpista. Vaikka mun poliittiset mielipiteet eroaiskin sun mielipiteistä, niin se ei vaikuta siihen, onko mun videot viihdyttäviä. Koska katsomalla mun huumorihuiskausvideoita, sä et edes edistä mun poliittisia mielipiteitä millään tavalla. Me kuitenkin eletään maailmassa, jossa ei ole oikeaa ja väärää, muuta kuin jokaisen omassa päässä. Ja kun tämän oikean ja väärän käsitys on jokaisella niin erilainen, niin olisi kaikista parasta, jos jokainen uskaltaisi vapaasti sanoa, mihin uskoo, pelkäämättä, että menetät katsojia, kavereita tai sukulaisia, vain jonkun tyhmän mielipiteen takia. Eikö olisi kuitenkin kaikille parasta, että jos joku uskoo johonkin todella tyhmään, hän uskaltaa kertoa sen ilman pelkoa siitä, että muilla ihmisillä menee tunteisiin. Ja sitten muut voisivat perustella hänelle, miksi tämä on väärässä. Tietenkin kyseessä on vieläkin mielipide, joka ei välttämättä muutu, mutta jos sä oikeesti pystyt perustelemaan toiselle ihmiselle, miksi sä olet jotain mieltä, niin hänellä on huomattavasti parempi mahdollisuus muuttaa mielipiteensä, kuin jos sä vaan suutut ja kerrot hänen olevan rasisti ja väärässä. Jos mun pitää jokin mielipide antaa Trumpista, niin ainakin Trump on toteuttanut vaalilupauksiaan ja kertoo asiat niin kuin hän uskoo niiden olevan. Me kuitenkin eletään yhteiskunnassa, jossa poliitikot tekee tyhjiä lupauksia ja säätää ihan älyttömiä lakeja, joista ei ole oikeasti kenellekään mitään hyötyä. Mutta loppujen lopuksi tämä video ei muuta mitään. 90 000 ihmisestä 32 ei ole montaa. Mä en olisi varmaan edes huomannut heidän olevan poissa, jos mä en olisi tarkistanut YouTuben statistiikkoja. Mutta peruseessen tilauksen jostain hyvästä syystä tyyliin huonojen videoiden takia, ei jostain ihan paskavammaisesta mielipiteestä. Muistakaa, että loppujen lopuksi mielipiteet on vaan jotain sähkösignaaleja aivoissa. Se sun kaverisi ei ole ilkeyttään päättänyt olla sun kanssa eri mieltä. Tilatkaa kanava tai kives kiertymä.